10. päivä viettä edelleen 2014 ja vein sitten katiskan tuohon. Siinä on kuluppu. Kyllä taitaa sittenkin olla jääkameja, mitkä tuolla kauempana oli. Luulisin niin. No, sille sama. Jos sinne on joku vienyt verkot, niin on vien. Ja sitten tosiaan venhen laitoin. Nostautin tähän paikoillensa. Tuo sen verran pehmiä tuo ranta tuonne minun katiskapaikalle, ettei mikä se kuitenkin venhellä viemässä. Ja on tuolla niinkö tuo rannan ulkopuolella, niin tuo jää, niin on, se on itse asiassa ihan kohtuupaksu, että se airolla lyömällä niin hankala saada rikki. Että kyllä se taitaa olla semmoinen homma, että mie huomenakaan vielä sitä verkkoa tänne saa. Jos sitä ei sitten yritä jotenkin vettää nätisti tuohon sulaan reunan. No, saa nähdä, mitä sitä keksii ja millä sitä innostuu. Joo, vesilintuja täällä jonkun verran. Pari heinäriä oli tuossa ja telekkiä näkyy. Sittenhän tuolla, toisella rannalla. Siinä on minun kesyjoutenten pesä. Se on semmoinen pariskunta, joka on ollut tässä muutamana kesänä. Ja se on tullut aika kesyjä. Tahtoo, kun tulee venheellä tuonne pyörimään, niin nyt tulee ihan venhen viereen katselemaan, että mikä äijä. Teipä siinä tosiaan, siinä on toinen vene. Toinen vene on nyt tuossa paikoillansa. Ja muistin ottaa ihme kyllä, muistin ottaa kotua Tapin matkan. Mikä on suunnos, niin suuresti yllätti. On vähän tahto olla semmonen samaa päin kesät talvet, niin jalat siinä tahtoo kärsi. Ja vienpähän Tapin matkassa. Se on kuitenkin se varmin konsti. Pitää se tallessa. No vähän tahto olla, että täällä ihmiset käy, niin ne ottaa Tapin irti ja jättää sen johonkin tuohon. Minne nyt jättävät. Ja se siitä sitten tahtoo kavota. Niin en perkele kotiin jättämään. Kaikista helppo. Tuo on kyllä mysteeri. Mulla kiinnostaa tietää, että kuka noita katiskoja tuossa pitää. Me käytin ne veestä pois. Eikä siellä ole kyllä niinkö käynytkään mitään kaloja. Ei ainakaan siltä näyt. Aika likaisia ne on. Tuo on tosiaan tuommoista jänkkää. Niin ne on sotkeutunut, mutta enpä viittin ottaa pois. Ja tämä on ilmeisesti tullut uutena nyt viime käynnin jälkeen. Tämä on niinku rapumerta. Tämmönen vähän ihmeellinen kötöystys. En tiedä. Täällä on nämä lopukkalastuskuntalaiset, niin minua lukuun ottamatta. Niin vähän semmoista vanhempaa väkiä. Ne näkyy, ne tykkää viritellä kaiken maailman vehkeitä ja laitoksia. On tuossa toinen nuorempi. Kato! Täällä on käynyt puheenjohtaja. Se on tuonut saalisvihkon tänne. Joo. Kyllä. Tuollahan mitään selvää saa. Paikkahan on tuommoinen. Tänne laitetaan sitten ylös, että mitä on saatu. Tämä on ihan mielenkiintoinen seurata, minkälaisia saaliita minäkin kesänä tulee. Talveksi se vie sen pois. Kolletikin tämä lampi on semmonen, se on niin matala, ettei siinä ei siinä voi talvella pilikkiä. Ei tuosta löydy niin paljon vettä, että siinä olisi mitään järkeä pyytää, kun ei saa reikää tehtyä. Ja nousee aina kuntta. Ja kun se sitten tämä on semmoinen tyyppinen lampi, että se jäätyy käytännössä pohjaa myöten. Se on vähän semmoinen.
Ja täällä on tämmönen ojana. Mä oon joskus aikoinaan ojitettu nämä jänket. Niitä mun niitä ojitus. Ojia, niin tässä oli jotakin elämää äsken. Tuolla liikkuu vesi. En tiedä, onko ne mahdollisesti jopa jotakin pikkukallaa tai onko se jotakin hyönteistä. Jänis on näkyy liikkunut täällä. Siinä on todisti. Jäniksen papana. Eli se on jäniksen paska. Mutta eipä se nyt on niinkö avovesikausi varmaan avattu, voi sanoa, että kun ensimmäinen katiska on kuitenkin veessä. Vaikka se nyt kuitenkin on tuommoinen vähän ihme kokeilu, mutta sitä kokeilla voi. Se on kuitenkin kuivalla maalla se katiska, niin se ei varmasti pyö mitään kalla. Jos se laittaa vettä, niin siinä on kuitenkin edes mahdollisuus, että sinne uisi joku. Näin mä olen sen miettinyt joskus. Vaikka se nyt ei välttämättä niinkö aina kauhean järkevää pyyntiä olekaan, niin onpahan kuitenkin pyynti. Mutta ei siinä. Lähdetään kotiin, jos oikein saan semmoisen tarvonpuskaa huomenna sunnuntaina, niin aamupäivästä tois siihen sulareunhan verkon ja iltapäivästä pitää hakea se sitten jo pois tai illasta. Maanantai on kuitenkin ihan normaali työpäivä, niin maanantaina ei näin kerkiä. Sepä siitä.